What's up, HIK-fanit? Aamutreenit takana, niin kuin näkee meitsi Fledasta kondiksessa. Tuli tehty jonkun verran maaleita saamulla. Ja täällä, niin kuin näkyy, niin tällaiselle erittäin valkoiselle ihmiselle niin tämä aurinko tekee aika tiukkaa, mutta kyllä se tästä vielä. Että huomenna on eka peli Twenteen vastaan täällä ja tietenkin meidän myös kauden eka peli, niin hyvillä fiilareilla lähdetään kaatamaan heitä. Ja nyt vaan vielä on toiset iltapäivätreenit edessä. Kiitos tässä meidän fysion Sasu, niin meitsi jalat on kondiksessa, on hieronut hyvin eilen. Ja ei tässä mitään. Täällä hyvä fiilis, toivottavasti teilläkin koto-Suomessa. Ja tietenkin kaikki hyviä kaikille niille, jotka tulee sitten tänne tsiikan peliin. Koska kuulemma HIK-faneja on tulossa, niin hieno nähdä teitä. Kiitos.